Come on. Hey. Vielä sinä maalit. Onko? Sieltä. No sanoi. Mukavaa perjantai-aamupäivää kaikille. Ja. Todellakin. Tässä pieni aamupäivän testi. 100 Jörgensens deposit versus pimpelipompelit. Ja. Katsotaanpas. Täällä on eräs pönttö todellakin aika kutkuttavassa tilanteessa. Mennäpä katselemaan. Todellakin kutkuttava tilanne. Pinkkejä on. Viiltoa on vielä tulossa. Karka nyt on ihan varma. Siitä lähtee kyllä. No niin, 30 jo pohjavoitto. Sitten pinkki viilto, kiitos. Kiitoksia tästä, ai. No, nyt kun tiputtelet sinne sitten niitä, mitä sun pitää tiputella. Alappa droppailla niitä. No ei nyt droppailu kyllä tarpeeksi. Paras spotti varmaan. No, vähän yli 100x. Siitäpä se saldo taas lähtee tuplaantumaan. Juu, kyllä. Hyvää pelirahakarka. Mikäs se olisi seuraava game sitten? Katsotaanpas. No niin, siitäkin. Tähänkin olisi tarvinnut yhden lisää, eikä olisi kyllä tullut yhtään lisää wildeja mistään. Siitä vielä siniset, noin. Ei minnekään. Sieltä olisi luhari ollut tuloillaan. Tästä näin. Miettikää, kun vahingossa painaskin. Klik. Epävakaus. Zzzzt. Ei jumaliste. Nyt minä lähden vessaan kyllä. Nyt alkaa jännittämään liikaa. Mikä se olisi seuraava peli? No, se selviää kohta. Sehän on niinkin legendaarinen peli kuin Fire Joker. Tässä pystyy 800 kertaisena voittamaan niin kuin betsin takaisin. Aika semmoinen legendapeli kyllä tämäkin. Mulla tästä ehkä on paras niinku voitto X-määräinen, niin hyi, näitä nyt ruutu täytte, näitä jokereita. Paljonkohan mulla tästä on paras X-määräinen voitto? Enpäs kyllä nyt muista. Kyllähän sitä tätäkin on tullut pyöriteltyä tietenkin ihan jonkun verran. Missä oli tästä näin? Jokerit. Where? No seiskatkin kyllä käy. Ruutu täytteen. Ruutu täyteen. Pistetäänpäs noin 10 kiekkaa tähän. Valtiaralla 150. Noni, ja nyt siihen seiskoja. Come on. Missä ne kaksi muuta oli?
No, vitonen sieltä. Vitsku sieltä. Paljonko tässä on? Niin sataa jo tässäkin. Otetaanpa yksi tommonen kolmosen kiekka. No. Tota, entäpäs sitten? Sittenhän me lähdetään hakemaan Dead or Alive 2 -pelistä yli 100 000 kertaa panos hittiä. €90, €25 ja let's go. Tässä on kyllä potentiaalia. Tällä panoksella niin maksimivoitto 100 000 euroa yli. Se on muistaakseni, onko se 111 000 X on se ihan maksimi, mitä tästä pelistä voi voittaa. Ja sitten jos tulee 5 skatteria, noita bonuskuvioita, näitä skattereita tulee 5 tähän, niitä voi tulla nimittäin 5kin, niin se on automaattinen 2500 X panos plus bonari päälle. On kyllä potentiaalia todellakin. Ja siitä otetaanpas vähän hairollia 120 ja sitten vaihdetaan gamea. Nyt siihen 5 katteria. No. Sittenpäs mennään, kuulkaapas, Tome of Madnessin mielenkiintoiseen muolimaan. Ja. Katsotaan, milläpä tuulella se on tämä tomppa täällä. Tässä samalla vähän puhelintani myöskin tässä näpyttelen, jotenka pahoittelun, jos en ihan. Nyt seuraa sitten peliä. Tämä on sitä aitoa tubettamista, mitään ei leikkaa. Kitarahan tästä puuttuu vielä. Älkää peljätkö, sitä ei ole tulossa. Niin, täällä on tämmönen, täällä vasemmalla ylhäällä. Tää pitää niinku saada aina, joo. Kyllä. Ei mennyt yhtään tuosta eteenpäin toi. Rich Wild and the Tome of Madness. Tome of Madness. Kyllä. Sitten tämmöis €50 tuosta muutama semmonen. Saaks tähän pikaspin? Ei tässä. Noin, ja sitten tämän pelin jälkeen tuota. Mikähän se nyt voisi olla sitten seuraava game? Vai kaivaako hän tästä näin jotakin herkkua? Ei taida kaivaa. Kiihkeää.
Siihen taitaa hyytyä. 39. Et tähän jättänyt. Voi. Voi perhonen. Ei olisi tarvinnut paljon enää jatkoa tuohon. Voi perhonen. Hei, nytpä mä tiedänkin. Mentalia. Mentalia käydään pelaamassa, mutta ei mitään ostojuttuja nyt, vaan ihan perusspinnejä. Mentalin syövereihin. Minkäs verran tässä nyt maksakaan nämä? Ihan paras on toi, eli se on 1000x panos, on toi ihan paras. Ja sit tässä on joo, tässä pystyy niinku joku tulemaan näistä. Ihan nämä huonoimmat tavallaan, toisiksi parhaimmat, tai sitten ihan parhaimmatkin. Tää maksaa 46€. Mutta, nyt ei ostella, vaan näin. Missäs täällä on noin? Tuosta 50 ja ei kun menoksi. Ja terve taas. Meikäläisellä kaatui toi nauhoitusohjelma, mutta sain sen kumminkin tässä aika pikaisesti nykästyä takaisin tulille, jotenka hommat jatkuvat, mutta ei mentalipelin parissa kylläkään. Jatketaan Gragan Tuunilla ja siihen vaildi Viilto. Siihen vaildi nyt. Bujaa, ei tullut. Joo, todellakin kaatui. Tilttasi toi. Toi. Nauhoitusohjelmaa. No, semmoista sattuu. Sitten pääs Karkan Tuunista nytten 900€. Kiitos. Semmoinen mukava viikonlopun startti. Ei. En. Ei kuulunut minusta toi ääni. Aha, sieltä vielä siniset. Kuunnelkaa, kun minä otin kädet täältä. Penkin vika. Penkin piikki aina. Ui, siinä olisi ollut tyhjiä slotteja ja paikkoja vaikka millekään muullekin kuin tuollaiselle toiminnalle. No, tämä ei kyllä nyt varmaankaan johda yhtään minnekään. Siihen tiputa nyt sinistä, että saadaan toi tuhoaminen. Hyvä. Toihan on semmonen kombo, että gombo. Toi on semmonen kombo, että joo. Siinä on nimittäin chanssit, kun tulee ensin, siis ylipäätään kun saa muutoksen ja tuhoamisen, ja sitten olisi ollut vielä tulossa luhaari. Ensin muutos muuttaa, kuulkaas, pinkkejä tuohon täyteen, ja sitten tuhoaminen, ja sieltä bujaa. Mutta not this time. Ja tämä on erittäin huono. No, ei tämä nyt erittäin huono, mutta sieltä on tulossa tuhoaminen. No, nyt olisi luhaari. Joo, no niin. Näin ne tilanteet voi muuttua hyvinkin nopeasti tämän kaverin kanssa. Hetkinen. Sinistä, joo.
Vihreitä, okei. Tämä pitäisi olla hyvä. No, tässä voisi karkan aineksia ollakin. Ehkä. On karka. On. Hei, nyt on aika sille pinkkiviilolle. Älä anna wildviiltoa. Äläkä mitään muutakaan saisi se, vaan pinkki. Nyt se pinkki. Ja sinne päin. 70 €. 70 €. Nyt oli semmonen oikein tärkeä karka. Oo, pelimerkkejä. Joo. Kyllä. Tästä on hyvä jatkaa. No niin. Ja nyt sit tänne. No. Vielä on 4 kierrosta tämän jälkeen. Hyvä. Ja nyt tämä builda tästä näin. Tällä seuraavalla spinnillä tämä kiekura täyteen. Wildia, kiitos. Thank you. Hei. No. Kyllä tämä nyt varmaan omat maksaa jo takaisin. Ehkäpä. Kyllä maksaa. Joo. Tuli. Kyllä, ja vähän vielä voitakin leivän päälle. Jep. Siitä se lähtee taas. Noniin, näin. Tätä mä tarkoitin. Sieltä voi luikahtaa myöskin ihan yhdelläkin spinnillä niitä vailleja. Enemmältikin vielä olisi 6 kiekkaa jäljellä. Nyt, älä nyt trollaa, vaan ala puilleamaan. Näihin tyhjiin kohtiin kiitos niitä vailleja. Ei näihin, missä näitä jo on. Ei. Annappa nyt tähän näin. Tää. Ei. No, ehkä saadaan omat. Tulee omat. Tulee omat. Kyllä. Ja vielä vähän rasvoakin kääntympää. Juu. Ja vielä yksi pinni jäljellä. Nyt viimeisellä maaliin sitten. Vikalla maaliin. Buja. Oo, jotakin. Mut pitäskö... Nyt tämä. Ja sen jälkeen... Garga kakkosta. Ja jos ei siihen mene saldo kokonaan, niin sitten Garga ykköseen. Eikä oo tämmönen hyvä suunnitelma. On. Tää on hyvä plääni. Nyt niitä VS ja näitä. 3. 0 bonaari. No ei ihan 0. 10 senttiä on tullut. 3 tuli. 100 x:ää. Elää tälleen. Come on. Anna nyt tuo 20 edes. Ja sinne 100. 9. Good menee, mutta ei sinne mitään muuta. Ei tää maksa mitään. Ai. Hyi, että kun olisi jotakin premiikkaa tossa ja 3 noita VS, niin se nimittäin kärisisi ihan kunnolla. Hyi. No, ei ollut onneksi nollabonaari. Joo. Hyvä, ettei ollut nolla. Jep, nyt sinne Graga Gaggoseen. Tänne näin. Ja eurolla noin. No.
Noin. Ja sitten Garga ykkösen kimppuun. Tietenkin tästähän voitaisiin ottaa esimerkiksi pari tuhatta X-voitto. Ja sen jälkeen sitten Garga ykkösen kimppuun. Semmonen plääni voisi olla ihan hyvä. Siitä 2 eurolla 40. Ja sitten kuulkaa pas. Euron panoksella. Hyi, kottoko. Siinäpä oli. Harmi, kun ei jatku. 2 euron panoksella Garga. Tymo, mut ei riitä. Niin no, 50 sitten. Ja euron mollukalla Garga ykköstä. Till the end. Tiputetaanpas kuulkaas betsiä 60. Mä haluaisin tähän vielä session loppuun. Yhden Gargan. Haluan. Me want one Gargantoon. Yksi Gargantoon. Tästä en kyllä enää tiputa betsiä. En. Mikä on seuraava? No niin, nyt Wildwild. Se voisi olla melko varma Garga. Wildwild siihen nyt. No niin, nyt on nimittäin sitä luhari tulossa. Katsotaas. Vastasiko Garga minun toiveeseen? Kyllä, vastas. Kyllä. We have Gargantoon. Jep. Ja nyt sitten. Olisiko se? Kyllä mä ottaisin tällä betsilläkin sen pinkkiviila. Kyllä. Ja pinkit. Oranssia. Älä vie pois niitä. et vie pois. Et. Et tietenkään. Voi perhonen. Ainin pikaspinnit jää päälle. Voi perhonen. Oliko siinä? Ei siinä tainnut kyllä paikkaa olla. Tässä jossa. Ei siinä ehkä ollut. No. Taas saatiin videolle lisää mittaa. Ja sen yhden Gargan sain vielä. Tämän pelisession loppuun. Mutta ei tätä vielä loppunut. Tästä sitä vielä noustaan. Ja sieltä ne pinkit tulee tuplana. Kyllä. Tää oli sen merkki. Pinkit luikahtaa tuplana. Paljonko se salde oli? Näin se oli kuin 6 euroa taisi olla. Jotakin alle 10 kumminkin. Niin alle 10:stä 1500. Aika hienosti. Mä nimittäin tiedän, että tässä tulee niin käymään. Kattokaa vaan. Ois se aika eeppistä, kun todellakin tapahtuisi näin. Silloin voisi sanoa, että tosiaan.
Tämä ei kyllä johda yhtään minnekään. Harmi. Juuri näin. Siellä olisi ollut valmiina noita vaillejakin jäänyt. Sitten vielä luhistuminen. Luhari puhari. Okei. Just olin sanomassa, I think we are gonna get big win. Mut miettikääpä. Kyllä tässäkin, minä mieluummin katselin, että tässä olisi niinku pinkit. 17x2 pinkit ja 1500 euroja rapiot, kun 21 euroa 25 senttiä. Tietenkin. No, otetaan tuokin tietenkin vastaan. Tosiaan. Noni, nyt töräytys. Ei, kolme ei vaan riitä. Unfortunately no. Vai? Lähdetkö buildaamaan? Taitaa lähteä, kuulkaas. Yllättääkö tämä? Joo. Erittäin hyvää settiä on nyt tulolla. Nyt on tulossa niinku erittäin hyvää settiä. Ui. On hyvä. Ai. Mene karkaan nyt, please. Mene. Hyvä. Jumalaare. Nyt. Et trollaa. Nyt et trollaa. Et. Tämä on sovittu. Karka. Hei. Etrolla. Anna nyt wildi ja sit pinkki. Tää on just väärinpäin. Nyt tulee wildi viltä, kattokaa. Nyt on wildi. Anna pinkki, come on. Hei. Vielä siinä on maalut. Onko? Sieltä. No sanoi. Kuka sanoi, että ne pinkit tulee? Kamaa. Sieltä. Bujaa. Bujaa. Paljonko oli saldoa? Alle 10. Satana. Karkan kutkuttelija taas. Kutkutteloo täällä. Näin se vanhakin vielä osaa näitä pömpeleitä pyöritellä. Jumaleissen. Kyllä. Hyvä. Sieltä luikahti. Jep. Tämä on erittäin hyvä. Viikonlopun startti näille pimpelipompelin pyörittelyille. Kyllä, nyt voi jo vähän kotiutustakin ottaa. Ja tämähän minä nyt tuonne kuitenkin illaksi sitten pyöriteltävää. Muutamien moksujen oheen myöskin. Joo, mutta tää oli erittäin hyvä. Thank you, Gragan Toon. Ja tästähän nyt tietenkin sais varmaan vaikka 10 tunnin videon tehtyä, mutta en. En rupea tekemään, eikä mulla ole nyt aikaakaan. Mun täytyy lähteä tuonne gylille. Olipa hieno mällykäinen. Ai. Beautiful. Hetkinen. Kaivattoi tuominen. Wildebeeltä. Come on. Wildi. Hyi, että. Täällähän meinaa kolmisilmäinen mutteri olla. Noni. Ja sinne. Ei. Kolmisilmäinen mutteri niinku viikonloppufiiliksillä ilmeisestikin. Joo. No kylläpä nyt syöttää. Siniset. Näistä punaisia. Pikku punaisia. Ois ollut ihan ok, ehkäpä.
Joko nyt? Ei. Ai jai, kun se tähän keskelle täräyttäisi tommosen kunnon. Kattoko, näittekö? Silloin kun pääsee bonaariin ja olisi tommonen setti. Hyi, heittolainen. Siinä voisi muuten olla se 4000 aaksa. Siinä voisi olla ihan hyvinkin. Mutta nyt minä toivotan kaikille erittäin mukavaa viikonloppua. Jos naksauttelette, moksauttelette, niin kohtuus kaikessa muistakaa. Ja näin ikkäästi. Niin tasa 9. Älä anna mitään. Älä anna mitään. Älä nyt, älä ainakaan. Joo. Hei. Alle 10. Niin se vaan luikahti. Kyllä. Tämä on jo ihan ok. Ok setti. Kiitti kaikille. Ja hei. Todellakin mukavaa viikonloppua. Ja. Katsotaan, saattaa olla, että mä nyt kuvailenkin tuossa vielä iltasella tai huomenna tai näin, niin. Mutta katsotaan, en nyt ihan varma, että jaksanko mä nää kaikkia ruveta kuvailemaan. Niin, tällä viisiin. Minä jatkan iltasella ainakin pimpelipompeleiden pyörittelyä ja pienten moksandereiden kera. Ja noinikkäästi mukavaa viikonloppua kaikille ja palataanpa sitten vaikkapa ensi viikolla astialle uudelleen. Burr!